vastuuvalmentaja Lauri Mikkola, pitkä viikko takana ja tänään huipennetaan kotiottelulla. Viikko alkoi raskalla tappiolla, mutta sen jälkeen iso voitto KK:sta. Minkälainen fiilis sulla on tästä toiseksi viimeistä viikosta ennen joulua? No ei, hyvä fiilis, että kaksi hyvää peliä pelattu jo tällä viikolla ja lähdetään kolmatta hyvää peliä tekemään tuohon, että se on niinku tavoite. Nyt ollaan aivan kauden sydämessä, aurinko ei ihan kauheasti energiaa tuonne arkeen tuo. Miten joukkue löytää tuolla keskenään energiaa tähän puurtamiseen? No kyllähän se tietenkin lähtee aina kaikkien omasta sitä asenteesta, että mikä se asenne tuohon tilanteeseen on, että paljonko se aurinko vaikuttaa, vaan kuin positiivisena pitää mieleen. Ja taas se positiivisuus kyllä tarttuu, että tuonne kun tullaan hymyissä suin tuonne kopille, niin se hymy tarttuu aika usein ja sitten yhtäkkiä koko porukka hymyilee ja on hyvällä fiiliksellä. Mikko Manneri poissa ollessa, sä oot ollut nyt vastuuvalmentaja. Mitä se on tarkoittanut sun arkeen? No, tietenkin vähän palavereita joutuu pitämään enemmän tossa ja ei se nyt hirveänä kuitenkaan. Että meillä on aina tietty sapluuna yleensä, miten nämä pelipäivät ja muut menee. Ja mä oon vahoillut sitten niin kuin nuo Miko hommelit siitä pois. Illan vastustaja JYP. Johtajuutta, kokemusta joukkueessa paljon, mutta tulokset ei ole ehkä aivan ollut sitä, mitä jyväskyläläiset on toivonut. Mitä tuolta on tulossa tänään vastaan? No, kyllähän sieltä niin kuin erittäin laadukas joukkue on tulossa ja taas semmoista niin kuin henkilökohtaista taitoa siellä on paljon ja ylivoimaa osaamista on ihan yllin kyllin ja JYP on kyllä aina vaarallinen, että ehkä tulokset ei ole ollut nyt koko kauden osalta, mutta taas piristymään päin se joukkue on ollut koko ajan, että erittäin vaarallinen joukkue tulossa vastaan. Tänään on läheisten peli, avaatko vähän, mitä tuo tarkoittaa? No joo, ihan huikea tapahtuma, että ollaan jokainen pelaaja ja johtoryhmän jäsen on saanut tuo kaksi läheistä ja tärkeitä ihmistä hallille tänään ja he on tuossa aamu ollut kopissa ja ollut palavereissa mukana ja seuraa aamuja, että syö lounas yhdessä ja sitten vielä illalla tulee kuuntelemaan alivoiman palaveria ja niillä on vielä ruokailut järjestetty tonne ja sitten taas pelin jälkeen vielä koppi. Niinku, ne pääsee vähän katsoa, että mitä se arki niinku pelipäivinä on ja että mihin se kaikki aika menee, mitä me täällä hallilla vietetään.